Luku 4. Joku voisi arvella, että ehkä Hesiodos ensimmäisenä tutki tällaista tai joku toinen, joka piti rakkautta tai halua olioissa prinsiippinä, kuten Parmenides teki, sillä hahmottaessaan kaikkeuden syntyä hän sanoo. Rakkauden hän suunnitteli ensimmäisenä kaikista jumalista, ja Hesiodos sanoo. Kaikkein ensimmäisenä syntyy kaos, tämän jälkeen laajarintainen maa. Ja rakkaus, joka on merkittäviin kuolemattomista olioista. Hän siis ajattelee, että olevissa täytyy olla jokin syy, joka liikuttaa ja yhdistää asioita. Arvioitakoon myöhemmin, miten nämä edeltäjät on järjestettävä sen mukaan, kuka ensimmäisenä esitti tällaista. Koska luonnossa näytti olevan myös hyvien asioiden vastakohtia. Eikä siten pelkästään säännönmukaisuutta ja kauneutta, vaan myös epäjärjestystä ja rumuutta ja enemmän pahoja ja arvottomia kuin hyviä ja kauniita asioita. Eräs toinen ajattelija toi tämän vuoksi keskusteluun rakkauden ja riidan, toisten mainittujen asioiden syynä. Jos nimittäin seuraamme sitä, mitä Empedokles sanoo, ja otamme huomioon itse ajatuksen pysähtymättä epäselvään esitystapaan, huomaamme, että rakkaus on hyvien asioiden syy ja riita pahojen. Jos siis joku sanoisi Empedokleen tavallaan ensimmäisenä väittäneen pahan ja hyvän olevan prinsiippejä, hän olisi luultavasti oikeassa, koska kaikkien hyvien asioiden syy on itse hyvä. Kuten sanottu, ajattelijat olivat ilmeisesti tuohon aikaan mennessä saaneet käsityksen kahdesta luontoa koskevassa teoksessa erottamastamme syystä, aineesta ja liikkeen lähtökohdasta, mutta he ymmärsivät asian vain epämääräisesti ja hämärästi. Kuten harjaantumattomat taisteluissa kiertävät vastustajaa ja saattavat usein jakaa taidokkaita iskuja ilman, että se perustuisi tietoon, siten nämäkin näyttävät sellaisilta, etteivät he tiedä, mistä he puhuvat, sillä he eivät sovella käsityksiään syistä ollenkaan tai tekevät niin vain vähäisessä määrin. Anaxagoraan järki on keinotekoinen väline maailmanjärjestyksen luomiseksi, ja kun hän on vaikeuksissa yrittäessään selittää, miksi jokin välttämättä on jollakin tavoin, silloin hän vetoaa järkeen, mutta muuten hän esittää tapahtumien syyksi mieluummin kaikkea muuta kuin järkeä. Empedokles antaa syille suuremman sijan kuin Anaxagoras, mutta ei riittävän suurta, ja hän ei ole syistä puhuessaan johdonmukainen. Hänen mukaansa rakkaus usein erottaa, mutta riita yhdistää, sillä aina kun maailmankaikkeus jakaantuu elementteihin riidan vaikutuksesta, tuli ja jokainen muu elementti yhdistyvät yhdeksi. Mutta kun elementit rakkauden vaikutuksesta jälleen yhdistyvät yhdeksi, niiden osien on pakosta taas erottauduttava. Empedokles otti siten vastakohtana edeltäjiinsä ensimmäisenä käyttöön tämän syyn jaettuna, sillä hän ei asettanut yhtä liikkeen prinsiippiä, vaan kaksi toisilleen vastakkaista prinsiippiä. Lisäksi hän ensimmäisenä sanoi lajiltaan aineellisiksi sanottuja elementtejä olevan 4, mutta hän ei kuitenkaan käsitellyt niitä 4 vaan ainoastaan 2 siten, että tuli on itsessään oleva ja sille vastakkaiset elementit. Maa, ilma ja vesi muodostavat yhden luonnon osan. Tämän käsityksen lukija saa tarkastellessaan hänen säkeitään. Hän siis käsityksemme mukaan esittää prinsiipit ja niiden lukumäärän näin. Mutta Leukippos ja hänen oppilaansa Demokritos sanovat elementtien olevan täysi ja tyhjä, toista he sanovat olevaksi ja toista ei olevaksi. Olevaksi he sanovat täyttä ja kiinteää ja ei olevaksi tyhjää,
Ja sen tähden he sanovat, ettei oleva ole enemmän kuin ei oleva, koska kappale ei ole enemmän olemassa kuin tyhjä. Nämä ovat heidän mielestään olevaisen aineelliset syyt. Ja kuten ne, jotka asettavat yhden perustavan substanssin ja sanovat kaiken muun syntyvän sen vaihteluista, sekä olettavat näiden vaihteluiden prinsiipeiksi harvan ja tiheän, samalla tavalla myös nämä ilmoittavat elementtien erottavien tekijöiden olevan muiden syytä. Näitä erottavia tekijöitä on heidän mukaansa 3 eli muoto, järjestys ja asento, sillä he sanovat, että oleva eroaa toisesta ainoastaan hahmonsa ja yhteyksiensä ja kääntymisensä kautta. Näistä hahmo edustaa muotoa, yhteydet järjestystä ja kääntyminen asentoa. Siten A eroaa NSTA muotonsa puolesta, A NSTA järjestyksen ja Z NSTA asentonsa puolesta. Muiden tavoin myös nämä ajattelijat jättivät laiskasti käsittelemättä kysymyksen, mikä on liikkeen syy ja miten se kuuluu olioille. Tähän asti, kuten sanoimme, edeltäjämme näyttivät voivan edetä 2 syylajia koskevissa tutkimuksessaan.